käytäntöstä, meillä lataa saa tuulesta. No se vai. Paikallaan, jos pitää pitkiä päällä, se vai. Ne puhutaan niin oikein Sannin kielellä. Sanni sanoi, että niin paljon on hilloa tuossa nokassa, että valaisee mun kylä. No Sanni. Ei, hilloa, ikunen. Valli. Viides sija ei kauaa viehättänyt Steve Blomqvistia. Heti tauolta lähdettyä veti Stiku 4 EK:ta peräjälkeen nimiinsä. Saman tekevää, oliko EK suoraa tai syöryä, Stiku paiskoi jatkuvasti pohja-aikoja. Yksi toisensa jälkeen joutui antautumaan Stikun raivokkaassa vauhdissa. Ja illan hämärtyessä olivat kärjessä ajavat Hämäläinen ja Grönholm enää 50 sekuntia edellä Blomqvistia. On lauantai-ilta. Suomi lämmittää saunojaan. Mutta hankiralle ei jouda nyt saunomaan. Sillä on nyt meno päällä. Se on levännyt 6 tunnin ajan ja hionnut uutta taktiikkaa. Sininen hämärä lumen yllä syvenee talviyön lähestyessä. Pikataipaleille ilmestyy 4-jalkaisia katsojia. Mutta vastustamattomasti ralli jyrää halki lumisen maiseman, liukastellen, välillä kiroillen ja autojaan huoltaen. Monta jarrojen säätöä ja kohmeisin käsin suoritettavaa pyörän vaihtoa on vielä jäljellä, sillä hankirallin toinen yö on vielä ajamatta. Aamun valjussa valossa ryntää Blomqvistin saapua itokkana kohti maalia. Viime yön aikana peräti 11 kertaa on Stiku vetänyt pohjat nimiinsä. EK:t 32 ja 34 murskasivat lopullisesti Grönholmin ja Salosen toiveet hankirallin voitosta, sillä Blomqvist runnoi saapin läpi Vekarajärven korpien sellaisella vauhdilla, että muiden oli antauduttava. Ja
yhtä ylivoimaiseen tapaan Kyösti Hämäläinen ajaa kohti ykkösryhmän voittoa ja yleiskilpailun neljättä sijaa. Jos oli ränneissä ahdasta, on sitä myös maalissa, kun Pohjolan lumikuningas Stig Blomqvist saapuu maaliin. Peräti 3,5 minuutin erolla seuraavaan korjasi Stigu jo neljännen kerran hankirallin päävoiton nimiensä. Toiseksi tuli erittäin hyvän ajon tehnyt pari Timo Salonen ja Jaakko Markkula. Kolmanneksi ainoastaan 2 sekuntia edellisestä pari Ulf Grönholm, Raimo Antonen. Neljänneksi ja ykkösryhmän ylivoimaiseksi voittajaksi Kyösti Hämäläinen, Martin Holmes. Tämä voi sitten, jos kertaa ajan merkkaa, niin kertaa se, mikä meillä on tuloa. Ei huolta, mä oon niin, 8-3 viikkoa. Toinen hankiralli on päättynyt. Pitkästä aikaa se oli myös olosuhteeltaan nimensä veroinen kilpailu.